Tuntuuko hyvää? Tuntuuko hyvää? Ehkäpä en lähde täältä ikinä pois. Ehkäpä näin. Oliko muuten sotulla paina? En ole itse kuulilla. Mitä veikkaa? Varmaan kuin pari kyksillä. Kyllä se ihan, siis on lännestä ollut ihan painavia. Onko ne sitten painavaa työtä? On. Katsotaan miltä ne jalustimet näyttää. Ne on aika hyvät. Ainakin ihan normaalisti pidät sillä kantapää alhaalla ja laihan rentona. Joo. Ja sitten sä menet yhdellä kädellä. Niin sä otat tästä keskeltä kiinni sillä, että ohjat menee, etusormi menee sitten välistä. Ja sitten ne ohjaspäät roikkuu siellä puolella, kun mä sä kädessä sä pidät, eikä siellä. Eli oikein. Joo. Ja sitten katsotte, että ne on symmetrisesti, että tällä hetkellä tämä on vähän tiukempi. Periaatteessa ne ois niinku... Joo. Joo. Vähän alempana. Siellä se pitää samaan aikaan. Joo. Ja noin, hyvä. Älä pidä nupista kiinni, vaan yritä istua siellä rennosti vaan mukana. Ja kantapää vähän alaspäin. Ja koittaa löytää sen liikkeen sieltä lantiolla, lähteä myötäämään siihen liikkeeseen mukaan. Käydä kantapäällä vähän alhaalla enemmän. Ajattelet, että sä oot aalloilla istut. Pohkeita. Hyvä. Noin, hienosti. Sitten voit istua käyntiin. Kantapää alas, jalka vähän eteen. Noin, hyvä. Ja käydä sitä jalan. Hyvä.